Yes, Partizania Vekkuli Huli, J.K. Helsingin jalkapalloklubi. Savu sumu ja pyrografiaa, julemesta järkeä just vittu takia. Taristautuu kadulla ja matsissa, veikkas liiga elämys riittävästä maistissa. Ja vedä satsis on kiva potki palloa, en polta itse mut isot pojat kertoo. Yksi on pahempi kuin 10 puukkoa, totta se on pakko, se on poliisia uskoo. Ja Jack Kusto on yhtä paljon merillä kuin Suomen poliisi, näistä asioista perillä. Porra kädessä on vaikea moralisoida, rauhassa apinoida, hulinoida. Jokainen pyro, se on turvallisuusriski, eläminen on riski, kaikista iso riski. Jos riskejä vaan otettava vissiin, vai vittu ja miten se meni? Vittu ei mulle heittää mitään faktoja tiskiin. Savu sumua ja pyrografiaa, kontistadionin portteja joukolla. Savu sumua ja pyrografiaa, kontistadionin portteja joukolla. Savu sumu hälven ja itseni keräsin. Kisiksetä vittu taas aamulla heräsin. Kendossa aina, pojat on poikia, jalkalossa sama. Puli vittu nointi ja muutkin leikki. Vole ja ropee, me vaan 10 puukkoa laudalla. Poittina vetä pyrot, lähtee juoksee, häviä nukku keltasilla. Paatioilla huli, kentässä niitä gaaneja. Rynnimellä katso mooturiin putka reissuja. Jos ei ongelmia, niin lähdetään vittu hakee. Harvoin Suomessa pääsee käyttää agree. Vähän reilu viikko ja nykäsen kylille. Steroidia annettu kehrepoiden reille. Tiekkimaita homoille, peikkikurmille urpoille. En oo ihan vakuuttunut niiden kyvyistä. Itse soidutaan vaan uskonnollisista syistä. No välillä kyllä ihan jostain vittu muistakin syistä. Savu sumua ja pyrografiaa.